Girl, oot sä ikinä miettinyt miehen valintaa tai parisuhteen valintaa tästä näkökulmasta? Kun mä oon aikaisemmin mun videolla puhunut siitä, että on olemassa farmer-naisia ja on olemassa huntress-naisia, niin totta kai on silloin myös olemassa farmer-miehiä ja hunter-miehiä. Ja niillä on vähän eriäväisyyksiä. Ensinnäkin, kun me mietitään hunter-miestä, niin tämähän on semmoinen the aggressive alpha meidän yhteiskunnassa. Ne on niitä miehiä, jotka on tosi kunnianhimoisia, ne usein on myös menestyneitä, ne on semmoisia nopeasti liikkuvia, tosi määrätietoisia, impulsiivisia, ne osaa olla myös tosi assertive tietyissä tilanteissa, ja myöskin ne loistaa semmoisessa korkean paineen ympäristössä, missä pitää tehdä nopeita valintoja, nopeita päätöksiä ja käyttää sitä mielikuvitusta. Se on se, missä hunters ja huntresses on tosi hyviä. Kun sitten taas farmermiehet on meidän yhteiskunnan semmoisia vakaita kannattelijoita. Ne on rauhallisia, ne on turvaa rakentavia ja ne on tosi pitkälle ajattelevia miehiä. Ja ne ei ota tyhmiä riskejä. Mä oon huomannut, että farmerit laittaa ihmissuhteet usein tosi korkeaseen prioriteettiin niiden elämässä. Se, että ne saa rakennettua luottamusta ja semmoisen hyvän, vankan ja turvallisen ihmissuhteen, ne on niille kaikki kaikessa. Kun sitten taas siinä kontrastina hunter-miehet voi taas olla semmosia enemmän niin kuin menestys, se oma hupi ja ehkä joku elämäntyyli tai merkitys edellä meneviä. Että ne haluaa tehdä täällä, ne haluaa luoda perintöä, ne haluaa isoja liikkeitä, ne haluaa saavuttaa isoja juttuja, ne haluaa saavuttaa statuksen, ne haluaa nimeä itselleensä silleen, että ne myös muistetaan täällä sen jälkeen, kun ne on lähtenyt. Ja ehkä toi on kaikille ihmisille semmoinen juttu, päämäärä, mitä yleisesti ottaen niin olisi tosi ihanteellista hakea elämässä. Halusin tehdä tämän videon, koska mulla tuli niin hauska idea siitä, että musta oikeasti tuntuu, että suurin osa naisista ei ehkä tiedosta sitä, että kun me ollaan täällä deittailemassa, me ollaan sinkkuja, me tapaillaan erilaisia ihmisiä, niin kaikilla ihmisillä on niiden hyvät ja huonot puolet, niillä on niiden vahvuudet ja niillä on niiden heikkoudet. Siinä missä farmermies niin voi olla tosi kärsivällinen ja se voi olla rauhallinen, se tuo sun hermostoa tosi paljon alas ja mä huomaan ainakin mun itellä huntress-naisena, kun sitä lähtee helposti ideoimaan ja innostuu ja ne tunteet tulee niin vahvasti, niin semmoisilla farmer-ihmisillä on tosi semmoinen rauhoittava läsnäolo. Se tuntuu tosi hyvältä, se tuntuu luotettavalta ja se tuntuu vakaalta. Farmerit on ihan niin, mä rakastan niitä, mutta niillä on semmoinen puoli, mikä on tosi vaikea välillä ja mä huomaan mun äitin kanssa, mä strugglaan tämän kanssa, koska me ollaan kuin päivä ja yö. Mun äiti on farmeri, she's a lovely woman. Ensinnäkin mä en ole ikinä mun elämässä tavannut ketään, kello olisi niin sairas ja niin hyvä työmoraali kuin mun äitillä. Se tekee kaiken niin kunnolla, se tekee kaiken niin tunnollisesti ja se tekee kaiken niin just silleen kuin pitää. Kun sit taas on mä, joka on vähän silleen, joo, mennään vähän tuolta ja täältä ja tää menee silleen about sinne suuntaan, niin se on just hyvä. Et ei tarvitse täydellinen olla, kunhan päästään niin kuin maaliin, niin onko niillä askeleilla niin paljon väliä. Ja mun äiti siis nauroi mulle yksi päivä, kun mä kerroin silleen, että äiti, että tiesit sä, että kun mä luen kirjaa, niin mä en välttämättä aloita aina sieltä alusta. Että jos on esimerkiksi semmoinen kirja, missä ei ole semmoista yhtenäistä lineaarista tarinaa, vaan siinä on eri osioita, niin mä saatan vaan plärää läpi sitä kirjaa ja katsoa, että mikä niistä pienistä osa-alueista kiinnostaa mua eniten. Sitten mä oon silleen, okei, toi kuulostaa parhaalta, koska mun dopamiinihakunen aivo on silleen, mä en nyt halua mennä järjestyksessä tässä, koska mä haluan etsiä sen kaikista parhaan osan ja aloittaa siitä. Mikähän mun pointti tässä oli? Joo, niin se, että farmereilla on välillä niiden se varjopuoli voi olla semmoinen liiallinen turvallisuuden hakuisuus. Tai liiallinen semmoinen, että jos mä tiedä kaikkia steppejä, niin mä en uskalla lähteä tähän. Tai se, että ne ei ota actionia tarpeeksi nopeasti, ne jää pohtimaan liikaa. Kun sitten taas meillä se varjo voi olla huntereilla ja huntressilla, että me tehdään liian impulsiivisesti, liian tunnepohjalla ja liian miettimättä niitä meidän valintoja. Ja hypätään uusiin juttuihin ehkä harkitsematta. Farmer-miehet, niin ne on ihanan semmosia stoalaisia ja ne on ihan mahtavia rakentamaan. Mieti, jos
verrataan vaikka Hunter-miestä siinä, että se on just se tyyppi, joka keksii niitä isoja ideoita. Ja aika usein näkee, että myös tämmöiset Hunter-miehet on johtorooleissa, tai ne on ehkä niitä, ketkä perustaa omia yrityksiä, koska ne tykkää tehdä asiat omalla tavalla. Ne tykkää mennä omaa polkuun, ne ei tykkää siitä, että niitä rajoitetaan liikaa, ne ei pidä siitä, että on rutiineja tai liiallista struktuuria, koska ne ajattelee niin silleen outside the box monesti, että se semmoinen liiallinen, että tälleen tämän kirjan mukaan pitää mennä tai tälle on aina tehty, niin tappaa niiden luovuuden, se tappaa niiden nopeuden ja sen momentumin siinä tekemisessä. Ja moni nainen olisi nyt silleen, että okei, no mä haluan sen miehen, kumpi on enemmän maskuliininen. Ja toikin on hyvä kysymys, että miten sä periaatteessa luokittelet, että kumpi on enemmän maskuliininen, koska molemmissa on niitä herkullisia maskuliinisia puolia. Hunter-miehessä ne on tosi aggressiivisia. Ne on niitä, jotka ottaa sen aloitteen ja menee eteenpäin. Kun sitten taas farmer-miehet on vakaita. Ne rakentaa turvaa. Ne rakentaa järjestystä. Se on niin seksikästä, että joku mies voi tehdä niin sellaisen hyvän, vankan, vakaan ja turvallisen tilan. Se on tosi maskuliinista mun mielestä. Hunter-miehillä on myös niiden feminiininen puoli tosi vahvasti, koska ne on tosi luovia, ne on tosi tunnelähtöisiä, ne on tosi energialähtöisiä ja joskus myös intuitiivisia. Ja totta kai meidän pitää myös muistaa se, että nämä molemmat arkkityypit miehistä, niin niissä on molemmissa semmoinen skaala, että on olemassa tosi left brain huntereita, sitten on olemassa tosi right brain huntereita, sitten on olemassa tosi left brain farmereita, sitten on olemassa vähän enemmän right brain farmereita. Niin ihmisiä on niin monenlaisia ja tietenkään me ei voida helposti niin kuin lokeroida ihmisiä tähän tai tähän kategoriaan. Mutta mun mielestä tämä on oikeasti aika accurate ihmisten suhteen, että kummanlainen hermosto ja aivot sulla on. Sitä vaan näkee niin paljon ympärillä. Ja tämä on just hauskaa, koska me voidaan myös kääntää tämä siihen, että okei, minkälaisia on sitten farmer-naiset, minkälaisia on huntress-naiset. Ja mitä se matchaa, että mitä jos on hunter-huntress, mitä jos on farmer-farmer, tai mitä jos sulla on hunter-farmer, tai mitä jos sulla on huntress-farmer, miltä se näyttää. Ja mä annan pari esimerkkiä. Mä en ole mikään diagnosoija, mä en ole lääkäri, mä en ole mikään terveydenalan ammattilainen, ja tämä ei muutenkaan ole mikään psykologinen luokittelujärjestelmä. Tämä on vaan tämmöinen metafora ja arkkityyppi tapa ajatella ihmisiä. Niin Hunter-Hunter-pariskuntia, niin esimerkiksi Leila ja Alex Hormozy tai Grant ja Elena Cardone, ne on kunnon semmosia power couple. Mennään korkealle, menestytään, tehdään paljon massia, tehdään paljon vaikutusta, isoja liikkeitä, tosi rikas elämäntyyli, isoja mielipiteitä jakavia lausuntoja, mielipiteitä jakava elämäntyyli, mielipiteitä jakava arvojärjestelmä. Mitä muuta tästä voisi sanoa, kun sitten taas ehkä mä sanoisin, että farmer-pariskunta, niin hyvä esimerkki voisi olla Jay Shetty ja hänen vaimo Radhi. Mun mielestä niillä on molemmilla tosi semmoinen niin kuin down to earth, grounded, vähän semmoinen farmer-meininki. Periaatteessa jos sä haluat farmer-pariskunnan, niin ota vaan tosta joku mediocre suomalainen pariskunta, joka käy saunassa joka ikinen perjantai. Niillä on se saunavuoro ja sinne otetaan sitten 1 siideri ja 2 olutta. Ja sitten sen jälkeen mennään kotiin ja syödään tortilla. Itse asiassa tämä idea tähän koko videoon tuli siitä, että mä näin tänään mun ystävää ja me puhuttiin siitä, että kun mä oon sinkku, me puhuttiin siitä, että minkälaisia kumppaneita sitä haluaisi ja minkälaisia piirteitä sitä haluaisi omalta kumppanilta, minkälaisia piirteitä itsellä on ja minkälaisia juttuja arvostaa, mitkä on omat heikkoudet, vahvuudet sun muuta. Niin sitä just tuli ajatelleeksi hänen kanssaan ja juteltiin paljon, että kun on niin erilaisia vahvuuksia ja heikkouksia ihmisillä, että sehän kaikki riippuu täysin siitä, että mitä sä ihmisenä, mitä sä naisena tarvit ja haluut siltä sun kumppanilta.
mulla esimerkiksi, mä oon niin vahvasti Huntress, mä oon semmonen eloisa ja syvästi intuitiivinen, tosi energialähtöinen, joskus jopa vähän dramaattinen. Ja ne mun tunteet tulee tosi vahvasti. Se visionäärisyys, idearikkaus ja nopeus, kärsimättömyys elää musta niin vahvasti. Niin kuin se liekki, mikä mun sisällä on niin vahva. Mä haen tosi syvää merkityksellisyyttä. Mä voin sanoa suoraan, että mä en tule ikinä pystyä olemaan sellainen nainen, joka vaan seisoo varjossa jossain sivussa ja on fine niiden asioiden kanssa, mitä muut päättää, koska musta tuntuu, että mulla on itsellä niin vahvoja näkemyksiä. Mä haluan vaikuttaa asioihin, mä haluan parantaa naisten oloa, mä haluan parantaa perhedynamiikkoja ja niin kuin sitä, mihin tämä meidän koko maailma on ajautunut, on välillä tosi järkyttävää. Mä oon vähän sanaton jopa siitä, että kuinka esimerkiksi vastakkain miehet ja naiset on nykyyhteiskunnassa ja minkä takia naiset pelkää äitiyttä niin paljon. On niin monia asioita, mistä mä oon tosi intohimoinen ja tää oikeasti antaa mulle sen liekin mun sisään, että mä saan puhua näistä jutuista, mä saan tuoda ulos niitä mun ajatuksia, mä saan tuoda ulos niitä mun näkemyksiä. Tää on se, millä mä elän, mikä saa mut tuntea, että mä oon elossa. Niin jos joku nainen on taas farmeri, hänellä on tosi semmoinen niin kuin rauhallinen, tosi laid back, ihanan semmoinen hoivaava, yksinkertainen, tyytyy vähän ehkä pienempiin asioihin, osaa olla enemmän paikoillaan, osaa olla enemmän rauhassa, niin ehkä hän saattaisi tarvii semmoisen hunter-miehen, jos hän haluaa vähän jotain sassiness in her life. Mutta sitten taas mä en tiedä, miltä farmer-pariskunta näyttäisi, miltä niiden elämä näyttää. Se on varmaan tosi grounded, ihanan rauhallista, tosi ihanan seesteistä ja kaikkea. Rakentaa siellä varallisuutta varmasti ja hitaasti eteenpäin mennen, kun sitten taas, kun sulla on Huntress-pariskunta, niin siellä mennään dramatiikkaa, on käänteitä, on riskejä ja sitä jännitystä, mitä siihen niin kuin molempien luontoon kuuluu. Mutta sitten taas, sehän on tämmöinen klassikkoajattelutapa, että sitä mitä itsellä ei ole, niin hakee sitten kumppanista. Ja mun vanhemmatkin on usein sanonut mulle, että se ei ole hyvä, että sulla on joku, joka on liian samanlainen kuin sä. Mun vanhemmista mun iskä on hunter ja mun äiti on farmer ja sen ehdottomasti huomaa, että mun iskä tekee tosi silleen energialähtöisesti, dopamiinilähtöisesti asioita. Et silloin kun hän syttyy sille tuulelle, että hän haluaa tehdä jotain, niin se tapahtuu ja nopeasti. Kun sitten taas mun äiti on enemmän semmoinen, että se tykkää mennä, hän haluaa niinku suunnitella ja yllätykset on tosi vaikeita. Niin nuo jutut niinku tasapainottaa toisiinsa, mutta toki sitten siinä on myös se, että sun pitää oppia elämään ja arvostamaan niitä asioita siinä toisessa ihmisessä, sun kumppanissa, mitkä ei ole ne vahvuudet periaatteessa, mitä sulla on, niin sillä toisella ei ole. Ja sitten olla myös fine sen asian kanssa, että se ihminen ei välttämättä tule ikinä pääse sille tasolle niiden asioiden kanssa, mitä sulla on vahvuutena. Musta tuntuu, että mä voisin ikuisuuden puhua tästä aiheesta. Tää on tosi fascinating. Mä toivon, että tästä voisi olla jotain apua teille rakkaille mimmeille, jotka katsotte mun videoa. Mihinköhän mä haluaisin lopettaa? Mä haluan sanoa vielä jotain tässä videolla. Kello on jotain 11:30 yöllä, mutta mulla tuli nyt fiilis, että mä haluan kuvaa videon, niin mä nyt kuvasin tän. Musta tuntuu, että suurin osa naisista, ketkä resonoi mun kontentin kanssa, tulee todennäköisesti olemaan Huntress-naisia. Mä oon huomannut sen, että suurin osa munkin niin kuin läheisimmistä ystävistä on Huntresseja, koska siinä vaan löytyy se jotenkin yhteys, että sä pystyt samaistumaan, sulla on sitä samaistumispintaa siihen toiseen ihmiseen siinä, että toimii niin samalla tavalla, näkee asiat niin samalla tavalla, kokee myös, että ei ole mitään vikaa, niin kuin mä oon puhunut mun videoilla aikaisemmin, niin tosi useat Huntress-naiset täällä meidän yhteiskunnassa on valitettavasti kasvanut nuorena ajattelemaan, että ne on liian vähän, tai ne on liikaa, tai ne ei riitä, ne ei ole tarpeeksi älykkäitä, niin se ei ole totta. Sulla on se semmoinen ihana liekki ja kipinä sun sisällä, mitä sun pitää hyödyntää. Ja on olemassa ihmisiä, jotka rakastaa sitä. Sitten on olemassa ihmisiä, jotka ei voi ymmärtää sitä. Mutta se on fine. Meidän ei tarvitse olla kaikkien ihmisten kanssa.
Huntress-naiset on muutenkin niin ihania, koska silloin kun ne on terveitä, silloin kun ne on niiden korkeassa tietoisuuden tilassa, eikä siinä selviytymistilassa, missä muuten tosi usein Huntress-naiset voi olla herkästi niiden vahvassa maskuliinissa. Mutta silloin kun Huntress-naiset on terveitä, tosi itsetietoisia tai korkeassa tietoisuuden tilassa, niin ne on ihan superhenkisiä, ne on niin viisaita, ne on tosi intuitiivisia, empaattisia ja ihan hiton älykkäitä. Ja mä rakastan sitä. Musta tuntuu, että Huntressit, ne pääsee niinku todella lähelle Jumalaa. Ja mä en puhu nyt uskonnosta, vaan mä puhun siitä, että sulla on oikeasti suora yhteys Jumalaan, universumiin tai lähteeseen, whatever word you wanna call. Me ollaan täällä parantamassa, me ollaan täällä inspiroimassa, me ollaan täällä tuomassa rakkautta ja eloa ja sellaista valoisuutta ja ihanaa pirtsakkaa, semmoista kuplivuutta meidän ympärille ja inspiroimassa muita ihmisiä. Mutta tämä video oli nyt tämmönen niinku parisuhde, millaisia miehiä, millaisia naisia, minkälaisia parisuhdedynamiikkoja ja mitä meidän ehkä kannattaa valita, mikä on se juttu, mitä me tarvitaan, koska jos joku toinen nainen, kuten esimerkiksi mun paras kaveri, me ollaan puhuttu tästä, hän on sanonut, että hän arvostaa sitä, että elämässä pystyy menestyä ja että saa semmoisen ison elämän, kun sitten taas jollekin toiselle naiselle semmoinen enemmän wholesome, tosi semmoinen asettunut, rauhallinen ja vakaa, varma, turvallinen elämä voisi olla enemmän täyttävää. Niin joo, valitaan meille semmoinen perfect keskitie ja inspiroidaan meidän miehistä kaikki ihana vahvuus ja niiden parhaat puolet esiin ja tuetaan niitä siinä, missä niillä on niiden heikkoudet tai niiden varjot. Ja kiitos, että sä katsoit mun videon. Bye!